Tervetuloa Sampo Rosenlöv Oyn tehtaalle Poriin. Sampo Rosenlöv Oy valmistaa leikkuupuimureita ja metsäkoneita maatalouden ja metsäkoneurakoinnin ammattilaisille. Jussi Malmi, toimitusjohtaja Sampo Rosenlöv Oy. Laatu Sampo Rosenlövillä tarkoittaa sitä koko ketjua sieltä tuotteiden suunnittelusta aina niiden käyttöön asiakkaalla. Sampo Rosenlöv Oy on valinnut tuotteiden korkean laadun yhdeksi avainkilpailutekijäksi tuottavuuden ja matalien käyttökustannusten kanssa. Jos lähdetään sieltä tuotekehityksestä liikkeelle, niin laatu siellä tarkoittaa sitä, että otetaan ne markkina-aluekohtaiset asiakasvaatimukset huomioon, kun spesifioidaan ja suunnitellaan sitä tuotetta. Tuotekehityslaboratorioksi nimetty pieni verstas, missä me tehdään prototyyppejä, uusia osia, asennetaan koneeseen, kokeillaan, tehdään erilaisia testejä ja mittauksia. Sen saman väen ja suunnittelijoiden kanssa tehdään myös kenttätestejä. Eli lisäksi tämmöisistä tehdään testejä niin, että sähkömoottorilla pyöritetään jotain koneen toimintoa, otetaan kestotestejä, laitetaan lisäkuormaa. Asiakaspalautetta saadaan pääsääntöisesti jälkimarkkinoinnin kautta. Meillä on säännölliset palaverit jälkimarkkinoinnin kanssa, missä on useimmin esiin tulevia asioita, käydään läpi ja sitten pyritään niihin yhdessä laatuosaston, tuotannon, jälkimarkkinoinnin kanssa etsiä ratkaisuja, ja tarvittaessa tehdään sitten suunnittelumuutoksia niiden ratkaisemiseksi. Eli tilaus kun saadaan tehtaalle, niin tietysti syötetään se meidän toiminnanohjausjärjestelmään ensimmäitteeksi. Ja toiminnanohjausjärjestelmästä se menee sitten sillä lailla eteenpäin, että tuotannon suunnittelu suunnittelee sen sinne valmistusohjelmaan ne tilaukset. Ja sitä kautta sitten tuon hankintaosastolle tulee tarpeita ostaa komponentteja ja samalla meidän omalle valmistukselle tulee sitten tarpeita, pyyntöjä valmistaa sitten omavalmisteosia niihin tuotteisiin, mitä on tilattu. Ja siitä kun mennään eteenpäin, niin sen jälkeen järjestelmä tuottaa niitä tarpeita sinne ja aletaan valmistamaan esimerkiksi nyt niitä isoja hitsauskokoonpanoja. Ja se lähtee siitä, että totta kai ensin me leikataan lasereilla levyleikkeitä ja särmäyksen kautta menee sitten hitsauskokoonpanoalueille ja hitsataan sieltä kasaan ja pintakäsittelyn kautta sitten sinne kokoonpanoalueelle. Ja sitten kun tää on käyty, kaikki ne kriittiset komponentit, isot hitsauskokoonpanot kun sieltä on tullut, niin riippuen sitten vähän tuotteesta, niin mennään sitten joko märkämaalauksen kautta kaikki isot hitsauskokoonpanot sieltä esikäsittelylinjan ja upotusmaalauksen, pintamaalauksen ja sitten meillä on myös jauhemaalauma, mistä menee sitten pienemmät osat ja sitten ne ostettavat osat myös tulee sieltä jauhemaalauksen kautta ja menee varastopaikoille ensimmäitteeksi. Sitten kun se kokoonpano lähtee käyntiin, pitää muistaa, että on tietysti asiakastilausjärjestelmä. Jokaiseen puimuriin on juuri siihen tarkoitetut osat tulee ja logistiikka keräilee erinäisten keräilylistojen mukaan sitten tuotantoon osia juuri siihen puimuriin ja sitten se kokoonpano alkaa siitä ja tehdään puintikoneisto. Puintikoneiston jälkeen suoritetaan koepyöritys, varmistetaan, että kaikki on sillä lailla, kun ollaan laadullisesti ajateltu ja jatkaa siitä sitten päälinjaa myöten, mistä tulee sitten moottoreiden, ohjaamoiden, hydrauliikka-asennukset ja koekäytön kautta sitten viimeistelyalueelle, varustelualueelle ja sieltä se lopputuote sitten alkaa syntymään pikkuhiljaa. Tuotannon suurimmat muutokset viime vuosina on tietysti se, että ollaan siirrytty tämmöiseen tuotantolinjaan, missä kootaan kaikki puimurimallit ihan koosta riippumatta. Tehdään kaikki samalla linjalla, samat vaiheet samoissa asemissa, eli idea on se, että samantyyppistä työtä tehdään aina samassa paikassa. Ja nyt sitten toi iso muutos on myös se, että alusta alkaen pintamaalatuista osista tehdään tuote. Ja se on iso muutos meille, vaikuttaa tietysti läpimenoaikaan, me saadaan äkkeenpäin ne tuotteet menemään tuosta linjasta läpi. Sitten yhtenä isona muutoksen, mikä on viimeaikaisiin muutoksiin, niin uusi
alue tai uusi osasto, eli leikkuupöydät tehdään niin sanotusti omassa tehtaassa. Eli niin hitsaukset kuin kokoonpano ja koekäyttö niin tulee sitten samasta paikasta kaikki. Sen jälkeen kun tuote on hyväksytty tuotantoon, alkaa tuotannon laadunvarmistusvaihe ja se meillä koostuu 4 eri osasta. Ensimmäinen osa on omavalmisteosien ja alihankinnasta ostettavien osien vastaanottotarkastus. Seuraava vaihe on kokoonpanolaadun tarkistus ja varmistaminen, ja se me on tehty esimerkiksi leikkuupuimureissa niin, että me on jaettu kokoonpano 3 eri vaiheeseen ja jokaisen vaiheen jälkeen on laatuportti, missä sitten todetaan, että aikaisemmassa vaiheessa tehdyt työt on tehty asianmukaisesti. Toimittajan laadunvarmistus alkaa jo siinä vaiheessa, kun toimittajaa aletaan valitsemaan. Kaikki toimittajien prosessit, tuotantoprosessit ja laadunvarmistusprosessit auditoidaan yhteistyössä laadun ja hankinnan kanssa. Se on se lähtökohta ja sen jälkeen kun toimittaja on valittu, niin sitten alkaa oma prosessinsa, joka on sitten näyteeräprosessi. Kaikki toimittajien toimittamat komponentit menevät samanlaisen prosessin kautta sampolla. Tilataan pieni, vähän riippuen siitä, että minkälainen komponentti on kyseessä, niin muutamia kappaleita, yksittäiskappaleita tai vähän isompi näyteerä, joka menee sitten laadulle tarkistettavaksi ennen kuin se hyväksytään sarjatuotantoon. Käy. Meillä Sampo Rosen Leve'n laadun tekeminen lähtee jo sieltä osavalmistuksesta ja kokoonpanosta lähtien. Eli meillä kokoonpanossa asentaja käyttää apuna erilaisia tarkastuslistoja, joita he sitten kuittaa, kun kone etenee siellä linjoilla, kokoonpanon linjoilla. Ja lisäksi heillä on siellä niin sanottuja työhönopastajia, jotka heitä sitten auttaa ja kouluttaa, varsinkin jos kyseessä on uusi asentaja. Eli meidän tuotantoprosessiin kuuluu niin sanottu koepyöritys, joka on laatuportti 1, jossa koneen puintikoneisto pyöritetään ja katsotaan, että siinä ei ole mitään isompia ongelmia ennen kuin se kone siirtyy sitten meidän päälinjalle ja sitä kautta koekäyttöön. No varsinainen koekäyttöhän sitten on meidän päälinjan jälkeen, joka tehdään jokaiseen koneeseen noin 30–45 minuuttia kestävä koekäyttö. No koekäyttöhän on se paikka, missä varmennetaan, että se kone toimii just sillä tavalla, kun se on suunniteltu toimivaksi. Eli siellä on hyvin paljon erilaisia toimintoja, jotka siellä testataan. Siellä mitataan, että kone ei tärise liikaa, mikään paikka ei kuumene liikaa. Erilaiset anturit ja kaikki näyttää just niitä lukuja kuin kuuluukin. Puintisäätö toimii just sillä tavalla, kun on suunniteltu. Ja oikeastaan se katsotaan sillä lailla, että se on sellaisella tavalla jo kunnossa, että sen voisi melkein jo asiakkaalle toimittaa. Joo, eli laadun arvosteluhan on semmoinen tapahtuma, eli meillä tehdään talon sisäinen laatuauditointi sille koneelle. Se on noin kerran viikossa tapahtuva toiminto, jolloin meidän valmistuotevarastosta otetaan valmis puimuri, mikä on ihan mennyt meidän laatuprosessin läpi jo. Ja halutaan auditoida sitä meidän omaa laatutoimintaa sillä tavalla, että erillinen tarkastaja käy sen koneen läpi ja katsoo, että se on oikeasti semmoinen niin kuin hyvä. Ja siitä meillä on sitten oma laatupisteytys, missä käydään läpi ja palaute annetaan sitten eri toimijatahoille, jos sieltä jotain on löydetty. Eli tällä tavalla ei olla sokeita sille omalle toiminnalle, vaan alati halutaan kestävän kehityksen ja jatkuvan parantamisen kautta parantaa, että se kone ja meidän laatuprosessi olisi aina entistä parempi. Kone on valmistunut täältä meiltä ja se lähtee meidän jälleenmyyjälle, niin jälleenmyyjä tekee niin sanotun PDI-tarkastuksen tuotteelle. Tässä yhteydessä todetaan, että onko kuljetuksessa syntynyt vaurioita, tehdään luovutushuollot ja luovutustarkistukset ja asennetaan sitten ne asiakkaiden lisävarusteet, mitä he on toivonut sitten vielä koneisiin asennettavaksi dealerille. Eli PDI:hin niin tehtaan toimesta, eli Sampo Rosen Leve'n puolesta on tehty semmoinen valmis prosessi, mikä on aivan valmis kaavake, mikä on samanlainen joka maassa. Ja siinä on kuvattu kohta kohdalta, mitä meidän dealerin pitää käydä siitä koneesta läpi. Ja sitten joka kohtaan merkitään, että se on kunnossa, tai jos siinä on poikkeama, niin kirjoitetaan, mikä se poikkeama on. Kaikki ne raportit, mitkä tehdään, palautuu meidän jälkimarkkinointiin, koska takuu ei ole voimassa, jollei me saada sitä tietoa, että se kone PDI on tehty ja se on luovutettu asiakkaalle.
Sitten meillä käydään ne läpi jälkimarkkinoinnissa ja sitten siitä riippuen mitä meidän osastoa se koskee, onko siellä esimerkiksi jotain mitä liittyy meidän tekemiseen eli tuotantoon, vai onko siellä jotain mikä liittyy meidän komponenttiin, milloin se menisi ostoon, tai meidän laadun varmistukseen, niin silloin se menee meidän laatuun. Eli jälkimarkkinointi ohjaa ne asiat oikeille osastoille. Sitten jos me löydetään joku kriittinen asia sieltä, mikä vaatii selvästi esimerkiksi suunnittelumuutosta tai komponenttimuutosta, niin sitten se menee meillä jälkimarkkinoinnin vetämään top 10 prosessiin, mikä tarkoittaa sitä, että sitä asiaa seurataan joka toinen viikko osastojen yhteispalaverissa, kunnes se on viety lopulliseen ratkaisuun ja me voidaan varmistaa, että se ratkaisu on myös meidän tuotannossa ja tarvittaessa se ratkaisu on viety myös asiakkaille niin, että heidän tuotteensa on päivitetty. Sammon tuotteilla on pitkä elinikä ja se millä ne saadaan pysymään tehokkaana ja tuottavana koko sen eliniän ajan perustuu siihen, että tehdään tietysti huollot ja korjaukset asianmukaisesti, mutta käytetään myöskin sitten Sammon varaosia. Ja Sammon varaosat käy sen saman laadunvarmistusmenetelmän läpi kuin tuotannon osatkin, jolla voidaan varmistaa se, että kun osia vaihdetaan koneeseen, niin se on aina tehokas ja toimiva sen jälkeen. Puintikaudella me toimitaan hyvin tiiviisti meidän jälleenmyyntiverkosto kanssa. Käytännössä me ollaan paikalla 247 puintikauden aikana. Lähes poikkeuksetta saadaan kaikki varaosat toimitettua kotimaassa seuraavaksi päiväksi. Ja meillä on oma organisoitu kuljetus kotimaan varaosatoimituksiin varten, mikä kiertää kaikki kotimaan isoimmat varaosapisteet ja jättää tavarat siinä yön aikana sinne varaosapisteeseen, jotta saadaan turvattua varaosatoimitukset. Otto. Sampo Rosenlewillä ymmärretään hyvin, kuinka tärkeää asiakkaalle on, että hän saa viimeisintä ja parasta mahdollista palvelua hänen organisaatioltaan. Meillä tärkeintä on totta kai, että ennen puintikauden alkua hyvissä ajoin tulemme päivittämään huolto-organisaation ammattitaidon sille tasolle, joka vaaditaan tulevana puintikautena. Tuomme uudet asiat ylös, koulutamme ja katsomme koulutusohjelman mukaisesti, että kuinka näitä asioita todellisuudessakin kentällä sitten viedään lävitse. Sampo Rosenlewin tapa toimia asiakkaan suuntaan on hyvin tämmöinen asiakasläheinen, että kun nostat Sampo-tuotteen, meillä on tarjolla sitten tämä isäntäkurssi, käyttökoulutus, koulupäivä ja tällöin tuomme totta kai nämä uudet asiat, joita uudella tuotteella on, kuinka näitä käytetään. Otamme huomioon myös päivittäiset huollot ja myös hiukan ajatellen tuotteen käyttöikää ja tämän tuotteen kestävyyttä ja totta kai jälleenmyyntiarvoakin, niin tätä ylläpitoa pidemmällä aikavälillä. Tämä tehty laadunparannustyö näkyy meillä parantuneena asiakastyytyväisyytenä. Meidän myynti on kasvanut ja kiinnostus meidän tuotteet kohtaan on kasvanut merkittävästi. Ja me halutaan, että tämä parantunut laatu tuotteissa näkyy myöskin visuaalisesti niissä, mikä on tae meidän asiakkaalle parantuneesta laadusta vuosiksi eteenpäin.